Mä odotin, että tutkimustyö olisi paljon yksinäisempää kuin mitä se todellisuudessa on. Me tehdään tosi paljon yhteistyötä ja kaikissa projekteissa, missä mä oon mukana, niin saa tosi paljon apua ja on tosi paljon ihmisiä, jotka työskentelee sun kanssa siinä projektissa. Ja se on ollut mulle itselleni ainakin tosi mukava yllätys. Yleisesti ottaen tohtoriopinnot niin kuin antaa useitakin valmiuksia, joita arvostetaan yritysmaailmassa. Esimerkiksi niin kuin sellaista kykyä analyyttiseen ajatteluun ja isojen laajojen kokonaisuuksien ymmärtämiseen. Tohtoriopiskelijat, kun ne tulee yritykseen, ne tuo semmoisen syvän osaamispohjan aihepiiristä, mitä ne on tutkinut. Kun ne saa yrityksen työkalut ja tiedot käyttöön, ne pystyy tuottamaan uusia innovatiivisia ratkaisuja, joista tulee keksintöjä. No mä tietysti odotin sitä, että pääsee todella keskittymään johonkin itseään kiinnostavaan aiheeseen. Ja positiivisesti mut on yllättänyt erityisesti se, kuinka paljon pääsee tekemään yhteistyötä alan huippuosaajien kanssa ja myös kuinka paljon pääsee tekemään yhteistyötä kansainvälisesti. Tohtoriopiskelijat toimii tyypillisesti tuotekehitys, teknologian kehitys, tutkimus projekteissa pääsuunnittelijoina, asiantuntijoina ja myöhemmin on mahdollista siirtyä myös projektien ja isompien ohjelmien vetojohtamistehtäviin. Se on loppujen lopuksi aika lyhyt aika elämässä ja työuralla, mutta sitten siitä käteen jäävä sivistys ja oppi on sellaisia asioita tai pääomaa, joka kulkee sitten mukana aina, vaikka mitä tulisi eteen. Mä suosittelisin tohtoriopintoja sen takia, että siinä pääsee todella syventymään itseään kiinnostavaan aiheeseen. Tohtoriopinnot on myös tosi monipuolisia. Mä itse esimerkiksi koodaan, mä kirjoitan, mä luen, mä pääsen myös opettamaan mun tohtoriopintojen aikana. Ja nämä on kaikki sellaisia asioita, mitkä on tosi hyödyllisiä myös, vaikka ei haluaisi jäädä akateemiselle uralle.